Se pelkää kovia ääniä, vie toi pikkunen paskiainen pois! Kuka? Joo. Apua! Pahuttaa nämä laski! Selvä. Mä en tiedä miten te päätytte, mutta mä en voi viedä sitä takaisinkaan, niin luulen, että mä oon varastanut sen. Mä vien sen. Pussa. No niin. Apua. No niin. Ei mitään huolta. Hei. No niin. Elikkä, siis värsitte hiuksenne ruskeiksi. Ei, kun mä pelkään ääniä ja sitten ne hiukseni vaihtuvat väriä. No, hanki korvatulpat. No kun ei se auta. Korvatulpat on tyhmiä. Sitä paitsi mä en kuule silloin mitään. Minun pitäisi tehdä. Meillä on sellaiset erikoiskorvatulpat, mitkä niinku vaimentaa ääniä. Okei. Kiitos. Mä tulin. Mä lähetän seuraavan potilaan. Kärsin liikalihavuudesta. Katsokaa nyt. Olen valaaksio liikalihava. Okei. Uikaa paljon, syökää terveellisesti. Okei, mutta anna listan, niin mä tiedän. Joo, muistan kyllä. Voi että, kun olen saanut tällaisen sellaisen. Pettäjä! Joo. Enkä minä voi saada lapsia mukavassa. En uskois. Olen vasta 34. Mulla on jo ikä loppu. Okei, niin mitä? Hänellä taitaa olla, hän on liian punainen. Katsokaa nyt häntä, hän on punainen. Yleensä pupuvavot on. Niin, mutta kun hän on liian punainen. Odotas mä katon. Hei, kerpas mulle, miksi ne on liian punaisia? Aha. Okei, joo. Ne on niin, mikä kestää. Sillä voi olla joku ihotulehdus. Selvä. Antaisitko lääkkeitä ihotulehdukseen? Ei oo. No sitten tämä on ihan huono sairaala. Lähden jo. Odotas hetki. Niin siis mitä? Iholääkkeitä! Siis niinku ihotautilääkkeitä. Niin, eikä mitään ihrakuumetta. Ei mitään ihrakuumelääkkeitä. Mitäs te Vaan oikein? ihotauti... Mitä te jutte? Ei mitään. Joo, tietenkin on. Kiitos. Mennään nyt. Odota hetki. No, Se pitää tietää paljon painaa. Niin kuin pitää onnistua se silleen. okei. Vois, jos voin ottaa. Vai laitatko sinä sen tähän? Minä voin, että sinä olet aika huono, koska ei sinulla ollut vauvaa. Aika semmonen... No, normaalipainoinen. Joo, eli katsotaanpas annostus täältä listasta. Normaalipainoisille. 5 milliä päivässä. Annostele. Joo, 5 milliä päivässä luettiin jo. Lääkekuuri kestää 2 viikkoa. 5 milliä päivässä 2 viikon ajan. Selvä. Voi pikkuinen, mennään nyt. Jackie, mennään pikku Jackie. Voi. Mitä sanoit? Ei kun mulla on vaan vähän huono olo, kun on niin kuuma, niin pitää juosta ympäriinsä, niin sen takia. No niin, se on vaan minun vuoroni, mutta Joo. okei, mennään. Sun kannattaa ottaa tämmönen tarina. Joo, niin on. Hei, se oli mun. Kiitos kun annoit sen. Eteenpäin. Unohditko sä alkuruun? En. Ei ole hirveän aika nimenomaan tämmöstä. Täyte kakkua. Oikein terveysruokaa.
Otatko sä juotavaa? Osin jo. Okei. Okay. Menee. Mihin mennään? Tässä on ilmaisia keksejä. Mennään tähän. Okei. Typerä luu. Mä haen vielä mun juoman, kun mä en voi tuoda se saman kerran. Okay. Kato, Bella on tuolla. Joo, huomataan. Ollaan vaan Ashleykin on täällä. Ashley, saiko sä oikeesti kykykilpailun kirjeen? No totta kai mä sain. Mä olin lahjakas. Totta. Muuta sun ääni, se on ihan ruma. Sori. Kun mulla on nuha. No sitten, nyt vaikka sairaalaan ihankin se nuha pois. Odota, mä käyn niistämässä vaan. Muuten pojat, Amber taitaa olla seuraavalla sairaalalistalla. Mä oon tässä. Niin mä tiedän. Ei nuhan takia tarvitse tulla sairaalaan. Ashleyn mielestä kyllä. Mitä tässä on? Kyllä sä tiedät, että se on inkivärikakku. Kai sä nyt sen tiedät, että voi olla niin dump. Pitää mennä tänään ostarille. Nimittäin huomenna on koulu. Oikeesti. Onks nyt sunnuntai? Joo. Fuck. Entä Jane? Ootko sä kuullut, että Ashley pääsi kukukilpailuun? Joo, se oli niin kuin... Se tosi ihmeellistä, että se pääsi sinne. Mitä sä teet? Siinä oli banaaninkuori. Amber? Älä naura sillä. Anteeksi. Sä et pääse viikoksi ostarille. Elikkä mä siis on seuraavana sairaalalistalla. Ilmeisesti niin. Haha. Oisko pössä? Ai joo, mä syön teko. Muista, että se on inkivärikakku. Ja se on. Ja sä joot inkiväärimehua. Kutsukaa lääkäri. Mä hän oksennusämpärin! Oksennusämpäri! Oksennusämpäri! Niin se pitää olla hyvin dramaattista musiikkia. Älä nyt! Päästä seisomaan. Mitä? Oksennusämpäri. Oksenna siinä. Oletko kunnossa, nuori herra? Se on allerginen inkiväärille, mutta mä en tiedä miksi otti inkivärikakkua ja inkiväärimehua. Olen pahoillani. Se ehkä nyt tässä kunnossa on inkivärikakkua. Sherlock. Hei, onko se kunnossa? Mitä? Onko se kunnossa? Joo, on. Okei. Joku taitaa olla pikkasen ihastunut. Häh? Älä jaksa, hei. Tästä on pakko kertoa Ashleylle. Excuse me? Teet hyvin, että mä tykkään juorusta. Ha ha ha. Mitä vois kertoa Ashleylle? Mä voin kertoa. Kerro. Mitä? Kerronpa. Mitäs te oikein puhutte musta? Puhutteko, että mä oon tosi kaunis? Joo, just sellaista. Yes. Mä tiedän, että mä oon kaunis, mutta ei se oikein tarvitse keskustella. Onko jotain muutakin sanottavaa? Sä sait Ashley kauniiksi. Se on. Ei se nyt niin kaunis oo. Miksi mä oon niin tyhmä? Se mä inkivärikakku, kun te tiedän hyvin. Mä hain sulle popcorneita. Kyrpänen.
Kakkua. Inkiväärikakku pois. Ja on se no, Syötä mua. en. Kun sä yritit kertoa. Mä ajattelin kertoa koko ajan Bellalle, että mä Mitä sä sanoit? Mitä? Nyt mä tykkään popcornista. Jos sanoit jotain Bellasta. Se kuulit väärin. Musta vähän tuntuu, että sä sanoit, että Bella on ruma. Häh? En sanonut! Että mä oon ruma? En! Ai. Mitä sä sitten sanoit? Nyt mä tykkään popcornista. Sä Ja sanoit... kun mun äidin nimi on Isabella, sitten kutsutaan Bella. Ei sun äiti oo täällä. Niin ei olekaan. Niin. Siis niin kuin... Itsetuhoinen. Todellakin. Mä hain. Mikä on tässä? Mitä tuolta tulee? Huono olo. No ite mä nyt nolaan itses. Ashlyn ja kaikkeen. Mitä nyt? Koko kieli on keveä. Sä sanoit, että se kieli on kipeä. Kai mä nyt sen tiedän. Ai joo, mä en sattuu kato keitä. Onko sä tulkkinaattori? Oh, mä pystyn puhumaan. Se oli vaan sitten hetkellistä. Niin, se on aina semmonen jännä allergiakohtaus. Mun pitää tästä mennä. Moikka kaverit! Steve, mitä sä täällä teet? Steve! Hyi, Steve häivy. Onneksi mä... Moikka kaverit! Hei, älä koske Amberiin! Steve koski Amberiin! Desinfiointikirve! Sä kaadat mun leivän! Tyhmä Amber! Miksi ei tekohengitystä? En tarvi! Oh! Typerä Anna! Amber! Siivoo toi sotku. Kyllä. En mä voi. Mitä sä sanoit? Mä en kestänyt näitä pusuja! 3 vuotta tuon pikku kakavuotta. Saisinkohan mä kutsun sinne kyykilpailuun? Onko tässä vapaa paikka? No ei todellakaan. Mun paikka. Se on lääkärin paikka eikä postimiehen paikka. Oo. Tuu Jane, mennään. Okei. Mä taisin unohtaa, että mun pää on. Mä voin auttaa. Okei. Tai ei auttaa sitten yhtään! Ruota! Pöytäkin meni huonoksi. Kai munkin sitten pitää siivota myös sotkut. Kyllä minä sen teen. Siivoo. Mä lähden täältä. Seuraavaksi on sun palveluvuoro. Totta. Ja mä hoidan, sä oot mun eka potilas. Joo.